Se on pillupoliisi täällä. Onhan nyt kaikki tytöt siellä ruudun toisella puolen, niin muistanut pyyhkiä peräreijän. Siistiä karvat. Vaihtaa puhtaat pikkuhousut. Ja varmistaa, että ei ole sukupuolitauteja. Koska se on vittumaista, jos kikkelistä tulee niin kuin tikkurilan värikartta. Pillupoliisilla ei ollut tällä kertaa muuta asiaa. Hei hei! Siinä muuten lähtee nyt, niin siinä on nyt 20 kirjettä lähtee ja tarroja liikkeelle tuosta, niin minä olen sitä sähköpostista kahtanut niitä ja näen, että sähköpostista ja tuolta on näin kahtanut, että kelle lähetän ja tuolla, että vähän ihan arpomalla minä olen ottanut ja siitä lähtee tarrat liikenteessä ja tuo enempää ei pysty, että nuihin niin mulla on mennyt omasta taskusta rahat, että enempää ei pysty kyllä postin kautta lähettelemään, että sitä alkaa olla muuten vararikko. Niitä ei joku semmonen parikymmentä jäljellä ennen saasta tarrasta, niin mutta ei hätää. Mulle tullut tuossa uusi erä. 200 tarraa tullut lisää tuossa ja mutta pääasiassa minä jaan niitä sitten tuolla missä kään ja näin ja jakelen ihan niinku, joten niin se on sitten mukavampikin, kun sinä niitä tarjoa, niin annat niin nuomasta nuomman niitä face to face, niin antoo niitä tarjoa niin ja näin poispäin. Niin lauantaina niin minä lähetyksen aikana kiinni, minä tuosta ikkunasta nakkelin pihalle niitä, koska porukka kävi tuossa ikkunan alla, niin minä tästä annan niin tuosta niin ikkunasta aina lähetys niin musiikin aikana niin aina nakkelin tarjoja tuosta. Kääpä se niin. Mutta. Emäntä oli tosiaan vähän pahalla vielä sitten, kun tänä studiossa vähän tissit vilahti, niin vähän on pahalla vielä. Vähän ärrimurrin keksiä on syönyt sitten seuraavana päivänä. Mutta kyllä se sitä leppysti, kun minä sanoin, että hei, eihän ne kuin tissit. It's only the tittis. No worry. Tässä on tissit, missä on tarrat nännien piellä. Ei mitään hätää. Että nyt ollaan sovintoseksiä. Ja that's it. Näin ne selvitetään asiat. Ei mitään hätää. Ajo. Mä oon hälytys ajo. Tietä, tästä tulee poliisi! Tietä, tätä tulee poliisi! Poliisi tulee! Eipä tulla sieltä, nyt tätä tulee poliisi! Poliisi tulee! Pysähtykää! Mä oon poliisi. Kädet ylös! I just check that every girl has wiped the asshole. I don't like fuck asshole when the asshole is in the shit. Niin semmonenhän minun piti tuosta radiosta sanoa, kun jotkut laittaa viestiä mulle, että mikä oli se kappale, mikä soi sen kappaleen jälkeen. Niin enhän minä muista suurintakaan osso sitä tietyn kelloajan jälkeen sitä lähetyksestä, että mitä minä sillä puhun, mitä minä sillä soitan. Niin no ihan turhia kysymyksiä, ei minä muista. Kaikkea ei voi aina muistaa, kun parit ottaa. Parit oluet napsii siinä.